Terve! On hieno talvinen ilma, tuullo. Jonkun verran, siinähän se avanto oisi. Pitää ruveta kahtomaan tuo verkko. On upea ilma, lunta on aika paljon jäällä jo. Kohta noussoo veille. Tuuli käpi tuossa aika rajusti. Pannapa tuo kamera tuonne kypärään. Tuuli käypi tuossa, mutta on se vilkastava tuo verkko. Jos sattuu vaikka kuhaa olemaan, se kuollu. Joo, ei se kun liikkeessä on, niin ei se kylmä haittaa. Eipäs muistanut ottaa tullessa sitä leveen kärkistä tuu. Tehän paljon täällä on. Aika vihakka on tuo tuuli. No eipä täällä oo jäätä ollenkaan. Se tuo lumisuoja. Suojaa niin hyvin, että ei se jäävy. Otetaan tuosta. Lumi suojaa niin hyvin, että ei se pääse jäätä. Lapia ja tuule tuonne toiseen pian. No niin. Toisen verkon. Kun on näin niin kylmä. Mutta huomenna on kanssa tuuli. Huomenna on niin melekonen tuuli. Vähän kovempi vielä kuin tänäpäin. Mulla on vähän suunnitelmissa tuo tuulen suoja, jonka kelekkaan laittais mökkiläisen mallilla. Mökkiläinen oli
mökkiläisellä oli hyvää suoja. Ja komentoajalla. Tekin tää samalla mallilla. No niin. Paljon on lunta jo. Ei oo ainakaan kyrreillä narut. Kyllä se on sitä sydäntä laukua. Sydäntä laukua on tuo tammikuu. Mikäs siellä nyt? Haha. Kuuhaa. Vielä ihan lähteekö veri? Lähtee. Vielä se on. Otettapas nuo suolet tuosta, niin korpit käypi. Vielä se on. Vielä se veri lähti. Tiedä onko ala-ajassa.
aikamoinen. Tämä on jo ihan toinen kuva. Tämä on elossa ja virkkeen. Tämä on jo vähän isompi. Tämä on jo vähän kookkaampi. Nythän mä en oo tuu tuuli käyvä käsi ihan. Täskähän savustokuh. Oho. Mä en mennottaja läpi lähtä. Tämä on hyvä kuva. Käyn niitä savusta. Nyt sitä kuitenkin piastetaan savusta. Ehkä. Laskettapas tuo veri pois. Onko sitten vielä tulla ala-ajassa? Ylä-ajan puolella oli nuo kuhat, että ne liikkuu. Eipäs isompi kuha. Eipäs isompi kuha oo liikenteessä. Kyllä tässä saattaa nyt käyvän niitä paremmin. Niin. Kun sattuu liike kohdalla. Katsottapas, onko niitä perinteisiä mateita tuolla ala-ainassa. Onko niitä perinteisiä mateita siellä? Ei oo muuta. No, hyvä. Hyvät kalat. Nyt se ei. Eipä siinä kauan mennyt. Justiinsa.
sopivasti. Jos pannaan niitäkin eristettä, tahtoo jossain tilanteessa jäätyä. Tai saa näin laitettua. Tuo lähtee tuuralla viimeistään tuo paneeri pois. Ja jos se jäättääkin tuohon sen, niin niitä savustetaan, eiköhän savusteta. Ottaako se järreä? Ottaa se taittaa. Katsotaanpas lähtääkö se sitä tuon. Painavamman mukaan. Sitten se menee. Mä näen. Lähtääkö se siitä? Laittaa se sinne. Jossa se onkin. Onko se tuolla? Nyt se taittaa lähteä. Nyt lähti. Hyvä. Pannaan nyt lunta. Se ei jää pakkasellakaan. No niin. Nytpä myö lähettää. Katsotaan. Samoilla lämpimillä nuo toiset tiiverkot.
Ei tänne hirveesti käy tuuli. Kuiten niin jonkun verran käy. Tänään on vähän ei paljon. Tässä pitäisi olla oikeuksettava tuura. Ei paljon ollut jäätä. Kelaa tuo. Nykkiikö? Nykkii, kyllä sitä taittaa. Joutua purkkikalan tekko. Nyt ei jaksa muuten kyllä ennen syyä. Nyt joutuu ehkä purkkikalan tekko. Viipäs naru. Kyllä se on tuisku tuivertanut. Tuisku on tuivertanut siellä. Niällä. Jos on se kyllä olla iso kikkala hiljaa. Jos on se kyllä olla siellä hiljokseen iso pikkala. No niin, nyt lähdetään. Tätä minä en katsottaisi muutamaan päivään. Lähdetäänpä tuu lapio tänne. Mä käyn vaikka. No. Nyt katsotaan minkälainen veto se tiellä on. On se vähän vetänyt tuota narua. Minkälainen hirmu se tiellä on. Nyt se vähän tyyntyy. Näyttäkin saa tiedä, että se tyyntyy. Tuo naukkuu tukelaa. Kelonen peto se tiellä on. On se jonkun verran keritänä, kun noi etäällä on tuolla tuon pian puolessa. Nyt se taitaa tulla. Nyt se taitaa tulla. Minkälainen hirmu se on? Oh!
Iso mare, iso mare. Ei ollutkaan hauki. Iso mare. Ja punoonu valtavasti. Tätä minä kun kalaan suan, niin miten se levittää. Ei näitä kaloja hirveitä. No. Lähteekö se tuolla? No. Entistä matikkakeittoa, mutta ei tullut katkosta. Hyvää made. Lähteekö se tuosta? Lähteekö tämä? Hyvä tämä, kun tämän 0,20 langalla, niin kestää paremmin. Semmonen. Komea kala. Komea kala. Kyllä se hiippii puolentoista kiloon tuomane. Lähtähän tuutusta. Eiköhän se siinä. On se 1,5 kiloa. Olkohan nämä vehkeet tuossa olisi vielä tarvittu. Tätä sotkusta minä en selvittele ihan sen takia, että ei tulisi pyytäis huonommin. Ei tarvitse niin paljon kautta. Vieläköhän siellä on? Siellä on iso säynävä. Iso säynävä. Aha. Mahtava säynävä. Elää potki, elää. Elää potki. On hiljaa. On hiljaa. Mä yritän sinun ottaa silleen, että elää potki, elää. Elää potki. Eläkä tule
tulee verkkoon nyt sitten, kun minä lasken sinut. Älä tule verkkoon. Sinne lähti säänava kasvamaan. Ei kai oo totta, että se kuiten nimmän verkko. Nee. Joo, akkukin loppu tuosta. Panin tuo akku, mikä oli tuolla alakureissussa. Mä en sitten riittäkö tuo wire tuonne, mutta riitti se. Arvelin, että tarvittako tätä lisää käyttää tuossa. Joo. Kun ei lähde, niin ei lähde millään. Lonaan panin tuossa jälkeen ja arvelin, että vie sen kotiin tuonne. Tarjosin tuosta kinoksen yli, mutta eihän se sitten lähde ei millään. Painavaa, niin ei jaksa edes. Liukas jää tuossa alla, niin ei se kun sutittaa siinä. Eiköhän se nyt sata erehtyä, kun mä tuosta jos tää vetäisin vähän tänne sivuun, mutta koitellaanpas. Oho, ei juttu. Ylti se kuitenkin tuonne koivukäkkyrään. Koitellaan vasta mitä se nyt sammoo, kestäkö vehkeet. No, onko se kiinni? On se siellä. Ei sille mahan mittaa, kun se tuolleen jääpi liukkaalle jäälle. Soitellaanpas. Lunta on tuolla reunalla hyrry. Kyllä se sieltä tullu. Kyllä sillä nyt on siinä kovaa pohja, jos tuonne oikassa. Tuommoisella liukkalla jäällä niin ei varmasti lähde mihinkään. Kinospaikka tähän, johon ajoin se. Ois vielä koipi vauhti pitänyt olla. Mulla oli tuo lana jäljessä, niin se jumitti sen siihen. Vettäpäs varalta vielä vähän sitä. Niin se nyt pitää sillä tästä jo lähteä. Onko siinä vaihe vielä mulla? Vielä kaiken lisäksi. Tämä mulla on enimmäkseen mielessä, kun minä tämä pinssin laito, että sitä suottaa vielä tarvita. Nyt oli ensimmäinen kerta. Joo. Kyllä se nyt sitä lähtee. Pitkälle ylti tuo vaijeri. Se on niin onneton tuossa liukkaalla jäljellä tuo kelekka, että ei sillä pääse mihinkään.
Nyt oli ensimmäisen kerran työssä, Vinssi. Nyt oli ensimmäisen kerran työssä. Taikka tämmöisessä täydellisessä työssä. Sehän ei se kauhean nopea ole kyllä. Pikkusen saisi jääntää sitä suuntoa, että se ottaisi tänne keskemmälle. Niiltä se tullo. Lähtekö sitten vielä? Lähtekö se marusta sillä tuo sitten? Kalakia, no ei mun nyt kerkkii vielä. Hyvin toimi Vinssi tiukassa paikassa. Tiukassa paikassa hyvin toi. Kiitettävästi. Onko mulla tuossa välissä vai missä mulla on tuo lapio? Panisiko sen tuolta? Yrittääkö tämä vielä tuohon. No niin. Nyt on totuuden hetki. Totuuden hetki. Lunta on joka päin. Vieläkö on tarttissa virittää? Käytäis pois, ettei tuohon ajettais. Kyllä se nyt, jos ei mene tuon liukkaan ylitty. Siinä. Mutta ei olisi Vinssitä, ei vähällä olisi. Kyllä tuo on välttämätön tämmöisessä painavassa kelekassa tuo Vinssi. Vielä oli tähennä tuosta tuonne. Vielä oli tähennä aika paljon tuota vaijeria. Nyt.
Joo, semmonen reissu hiki tuli ihan. Kiitoksia vaan, kun oli ja kaverina perkkaamassa kelekkoa.